In today's episode of Railers Play, in the age of AI, we are all becoming system architects. And we should protect humanity with the same urgency we protect our natural environment. And as AI masters digital tasks, human niches will become the ultimate competitive advantage. Minä olen Peter Nyman ja isännöin Railers Playtä Suomessa. Tänään keskustelemme tekoälystä ja ihmisestä ja ihmisen johtamisesta. Studiossa vieraanani on Siili Solutionsin Taru Salo. Hän rakentaa siltaa tekoälyn ja inhimillisen johtamisen välille. Hän on HR-johtaja ja coach, joka uskoo, että tulevaisuuden kilpailukyky syntyy siitä, miten hyvin osaamme yhdistää teknologian mahdollisuudet ja ihmisten todellisen potentiaalin. Tervetuloa, Taru. Kiitos. Taru, olet sanonut, että tekoälyn tuoma muutos pitäisi katsoa yrityksissä asiakkaan näkökulmasta, eikä niin kuin oman organisaation näkökulmasta. Ja se on tosi mielenkiintoinen kulma totta kai. Usein varmaan ajatellaan ensin muutosta omaa organisaatiota varten. Niin miten tekoäly auttaa meitä tuottamaan asiakkaalle nimenomaan uudenlaista arvoa? No, tekoälystä se isoin potentiaali, mikä on saatavissa, niin se on siellä asiakasrajapinnassa ja lähellä sitä asiakasta. Ja siellä on myös mahdollisuudet kasvuun ja uusiin innovaatioihin. Mutta me aika usein lähdetään katsomaan sitä ensin sisäisesti ja tehokkuusnäkökulmasta. Sitten seuraava vaihe on se, että me lähdetään katsomaan meidän nykyistä asiakaskokemusta tekoälyavusteisesti. Mutta sitten se kolmas vaihe, kasvu, innovaatiot lähellä asiakasrajapintaa. Ja se on kuitenkin se, miksi organisaatiot on olemassa asiakkaita varten ja sitä arvoa varten. Eli se, jos sen vaikeampaa, pitäisi vaan oppia tai muistaa ajatella, että hei, mietitään asiakasta ensin, mitä tämä tarkoittaa hänelle. Kyllä, ja mitä tämä ylipäätään tekoälyn murros tarkoittaa meidän asiakkaille, miten meidän asiakkaiden käytös muuttuu. Ja lähtee sitten katsoa sitä kautta, että miten meidän pitäisi tekoälyä lähteä hyödyntämään. Joku voisi varmaan sanoa, että kuulostaa niin kuin helpommalta kuin mitä se ehkä todellisuudessa ja käytännössä ja arjessa on. Joo, mutta sitten kun sä tunnistat sieltä 1-2 ongelmaa ja lähdet ratkaisemaan niitä, että se muutos pitää pilkkoa osiin. Hei, käännetään katseet sitten siihen omaan organisaatioon. Yksittäisen ihmisen suorituskyky, kuten tiedämme, kasvaa tekoälyn myötä moninkertaiseksi. Niin miten se haastaa perinteisen johtamisen? Ja mitä tarkoittaa siis käytännössä se, kun sanot, että meistä kaikista tulee niin kuin systeemiarkkitehtejä, eli johdetaan itse jotain isompaa systeemiä ja suunnitelmaa? Kyllä. Eli se, mikä on jo tapahtunut ohjelmistokehittäjien työssä, he ohjaa erilaisia ohjelmistokehitysagentteja, niin tämä sama tulee tapahtumaan kaikessa tietotyössä. Eli meistä tulee tällaisen systeemien johtajia, omistajia ja niiden ohjaajia. Ja meistä esihenkilöinä ja johtajina me tullaan johtamaan ihmisiä, jotka johtaa tällaisia systeemeitä. Ja tekemisen laatu, kun se nopeutuu ja paranee huomattavasti, niin totta kai se haastaa myös johtamista. Ja voitko antaa esimerkin tämmöistä systeemistä, mitä me systeemiarkkitehteinä organisaatiossa itse johdamme sitten? No, meille tulee työkaveriksi agentteja, jotka suorittaa erilaisia tehtäviä. AI-agentteja, ja meidän tehtävä on valvoa niiden tekemää työtä, ohjeistaa niiden työtä ja jatkuvasti kehittää ja parantaa sitä systeemiä. Mä haluan vielä konkretisoida me vielä vähän syvemmälle arkeen. Anna esimerkki siitä, minkälaista työtä tämä voisi olla tämän AI-agentin ja systeemiarkkitehtuurin sisällä. No se voi olla erilaista tiedonkäsittelyä, raportointia, laskentaa tai niin kuin vaikka koodaamista, laadunvalvontaa. Tai esimerkiksi rekrytointiprosessista nyt jo tekoäly seuloo hakemuksia, haastatteluaikoja, tämän tyyppisiä. Hyvä pitää mielessä. Hei, puhut usein orkestroinnista ja organisaation muuttamisesta autonomisemmaksi. Niin, tässä on paljon abstraktiota varmaan monille ihmisille, kun tätä nyt kuuntelee ja katsoo. Niin kerro, miten tällaista niin kuin orkesteria johdetaan ja mikä on esihenkilöiden rooli sitten tällaisessa uudessa mallissa? No, esihenkilöitä tarvitaan suunnan näyttämiseen sekä siihen, että tehdään oikeita asioita, kun tekemisestä tavallaan tulee nopeata ja edullista. Ja sitten se ratkaisee, että mitä me tehdään entistä enemmän. Sitten me tarvitaan johtamista esihenkilöitä luottamuksen rakentamiseen, ihmisten sitouttamiseen, kulttuurin kehittämiseen. Eli just näihin ikään kuin pehmeisiin taitoihin, joita
teknologia ei pysty korvaamaan. Just näin, juuri näin. Mutta onko tämä orkestrointi vähän sama kuin niinku kapellimestarin rooli, tai onko se niinku orkesterin rakentaminen, että sä koot ne palaset, jotka sitten muodostaa lopulta sen orkesterin? Sellaistakin analogiaa on käytetty, ja mä tiedän, että jotkut tekoälytutkijat, jotka tutkii tällä hetkellä, että miten johtaminen muuttuu, niin vertaa sitä kapellimestarin työhön, ja on itse asiassa on tekeillä tutkimuskin siitä, että miten se kapellimestarin työstä voitaisiin oppia tällaisen niin kuin tekoälyavusteisen arkkitehtuurin johtamiseen, mitä se voisi tarkoittaa. Miten paljon näet sitä nyt jo ympäröivässä yhteiskunnassamme ja työpaikoilla? No kyllä me ollaan tosi alussa tässä matkassa. Ja moni varmaan tuskailee. Moni tuskailee. Ohjelmistokehityksessä ollaan pitkällä, mutta sielläkin se edelläkävijäjoukko tekee nyt, että puhutaan niin kuin agenttitehtaista, agenttifarmeista, millä tehdään ohjelmistokehitystä. Muuten tietotyössä tämä on vielä hyvin alussa, että nyt se on vielä niin kuin yksilön käytössä. Eli mä pystyn rakentamaan ensimmäisen vaikka tietotyön tehtaan esimerkiksi kirjoittaakseni vaikka kirjan, mutta se on minä kirjoitan kirjaa tekoälyavusteisesti. Eli me ei vielä kollektiivisesti kauheasti tehdä agenttien kanssa töitä. Näitä on tulossa pikkuhiljaa, tästä on jo tosi pitkään puhuttu. Mutta kyllä me vielä ollaan, jos puhutaan tekoälystä, maturiteetista, niin me ollaan tällaisessa adaptaatiovaiheessa. Eli me on otettu näitä kielimalleja käyttöön ja me käytetään niitä yksilöinä. Nyt sitten seuraava vaihe on se, että me tehdään agenttien kanssa töitä tiimeinä ja ne agentit tulee osaksi meidän prosesseja, mutta se on vielä tulossa. Ja tämä on ehkä lohdullinen tieto monille, että ollaan vasta alkuvaiheessa, koska muistuu vähän mieleen takavuosina, kun puhuttiin paljon digitalisaatiosta, kun se tuli ja yritysjohtajalta kysyttiin, että no kyllähän te olette mukana tässä digitalisaatiossa ja vastaus oli, että juu kyllä ollaan, mutta kerro mitä se tarkoittaa muuten. Että tässä on aika paljon varmaan abstraktiotasoa vielä ja monta palloa ilmassa, jotka pitäisi osata sitten ottaa haltuun. Nimenomaan. Ja siksi mun oma neuvo on se, että lähtee katsomaan, mitä siellä omissa asiakkaissa tapahtuu ja miten se asiakkaiden ja kuluttajien käyttäytyminen muuttuu. Että lähtee sieltä käsin katsomaan. Eli palataan takaisin siihen asiakkaan näkökulmaan. Kyllä, nimenomaan sinne. Toki meidän täytyy oppia käyttää myös näitä kielimalleja, että sekin adaptaatiotyö totta kai täytyy tehdä, mutta se ei ole se iso hyöty ja potentiaali, mikä tekoälystä on saatavissa. Hei, jos nyt joku miettii, että no, miten hitossa tämä nyt tehdään, tämä kuulostaa niin vaikealta, niin mikä se tie on itse kokeilemalla vai ulkopuolista apua hakemalla rakentaakseen tällaisen niin kuin jopa AI-natiivin organisaation? Joo, tämä AI-natiivi organisaatio, mä vähän varauksella suhtaudun tuohon termiin AI-natiivi, sitä mun mielestä käytetään tällä hetkellä aika kevyesti, mutta joo, kyllä mä lähtisin, riippuu siitä maturiteetista, miten hyvin meidän organisaatiossa tekoälyä niin kuin ymmärretään, niin jos haluaa mennä niin kuin nopeasti, niin ottaisin apua. Jos mä näkisin, että tässä ei ole kiire, niin sitten voisin lähteä sitä tekemään ilman ulkopuolistakin apua. Mutta kyllä se tekoäly kaikesta tietotyöstä täytyy tuoda osaksi strategiaa ja pitää lähteä katsoa, että miten tämä oikeasti disruptoi ja mitä siellä tapahtuu ja olla tosi rohkea siinä ajattelun tasossa. Sitten kun lähtee execution, sit se täytyy pilkkoa ja lähteä katsomaan, että ensin luoda sille muutokselle tilaa, sitten selkeä fokus, selkeät mittarit ja niin kuin systematisoida ja tavoitteellistaa se muutosmatka. Puhutaan Siili Solutionsista, sä tykkää siitä AI-natiivi-käsitteestä välttämättä, mutta ootteko te AI-natiivi-yhtiö ja organisaatio? Siis ei me vielä olla. Eikä siis se muutosmatka AI-natiiviksi, niin tällä hetkellä mä ajattelen, että se on mahdollinen, mutta se on pitkää kivinen, koska on paljon helpompaa, että sä perustat yrityksen puhtaalta pöydältä tekoälyn niin kuin varaan, ja silloin sä oot aidosti AI-natiivi. Mutta sitten se, että me niin kuin legacy-yhtiö transformoituu AI-natiiviksi, niin kyllä se matka on niin kuin pitkä ja kivinen. Se on vähän sama kuin ennen vanhaa se teollinen yhtiö, kun piti yhdistää verkkoon palvelut ja tuotteet ja vastaavat, niin se pitää ajatella kokonaan niin uudesta kulmasta se toiminta. Ja sitten kyllä ollaan rehellisiä, niin meidän ihmisten käyttäytymisen hitaudesta tulee myös tietynlainen pullonkaula. Että se, että me aletaan tekemään meidän työtä uudella tavalla, niin se ottaa aikansa, se vaatii jatkuvaa oppimista, tavoitteita, tukemista. Että se matka on
mun mielestä mahdollinen, mutta se pitää tehdä systemaattisesti ja tavoitteellisesti. Ihmisille täytyy antaa aikaa ja tukea. Te voitte katsoa, että mennä aiempaan Saku Tuomisen jaksoa oppimaan siitä, miten organisaatiossa, miten ihminen sitten oppii ja miten hän ehkä motivoituu oppimaan ja ajattelee oppimisen ehkä terveellä ja tuottavalla tavalla. Hei, Taru, mitä te olette käytännössä organisaatiossanne oppineet nyt, kun teidän oma rekryprosessi tosiaan on täysin tekoälyavusteinen? Mitkä ne tärkeimmät, parhaimmat opit? No kyllä se paras ja tärkein oppi on se, että no tämä liittyy tähän ihmisten käyttäytymisen muutokseen, mutta että me tarvitaan sille aikaa. Että tässäkin tiimi oli tosi innostunut, he oli itse testannut erilaisia työkaluja ja rakentanut tämän prosessin ja AI Finlandin kaalassa finalisteina. Ja sitten muutama kuukausi, kun uudet työkalut ja prosessi oli käytössä, niin he itse sanoivat, että tarvitaan mindset-muutos, että me ei muisteta käyttää oikein ja data ei ole yhtäläistä. Eli koska me ollaan ihmisiä, niin ne meistä johtuvat niin kuin virheet. Mutta ehkä olennaista tässä on nimenomaan se, että motivaatio ja asenne olivat kohdalla. Kyllä, ja siis tämä vaatii innostusta, oikeanlaista asennetta, jatkuvaa oppimista sekä paljon sen niin kuin hyväksymistä, että kaikkea me ei vielä tiedetä, mutta silti meidän täytyy pitää se suunta. Mä tiedän, Taru, että sun mielestä hyvät firmat tekevät muutoksesta ja uuden oppimisesta hauskaa. Niin jos miettii tätä tekoälysiirtymää, niin millä tavalla siitä nyt tehdään tämmöinen innostava ja hauska kokemus sitten? No, ihana kysymys. Mä aina sanon, että hard needs to like it. Että kyllä sellaiset firmat, mitkä onnistuu, niin ne pystyy rakentamaan tästä ihmisille sellaisen visiotarina, mikä tunnetasolla resonoi ja nähdään jotenkin tämä meille positiivisena työntekijöinä. Puhun viestinnästä myös. Kyllä, että ei pelkästään, että tehdään työtä tehokkaammin tai nopeammin. Se ei kannusta meitä, mutta että jollain tavalla, että meidän työ muuttuu merkityksellisemmäksi. Puhutaan purposesta paljon nykyään. Kyllä. Tämä liittyy siis voimakkaasti siihen. Siihen myöskin. Ja toki sitten se, että me kirjoitetaan meidän ammattien identiteetti, se käsikirjoitus tässä uusiksi, niin että se voisi olla myös jollain tavalla niin kuin hauskaa ja me voitaisiin jotenkin niin kuin leikkien oppia, että ei olisi pelkästään sitä, että haetaan niitä tehokkuushyötyjä, vaan otettaisiin ne ihmiset aidosti oikeasti mukaan. Hei, tähän vähän aasinsiltaan liittyen, että kun nyt nämä ajattelevat koneet ja AI sitten, tai AI-agentit alkavat hoitaa suuremman osan tehtävistä organisaatiossa, niin miten me varmistetaan se, että ihmisen kriittinen ajattelukyky ja laadun varmistus pysyy niin kuin notkeena ja kimmosena, että se ei surkastu? No, tästä meidän täytyy kyllä pitää tosi paljon huolta. Plus sit se, että kun tekeminen nopeutuu ja se tekoälyn tekemän työn laatu koko ajan paranee, niin tämä on entistä vaikeampaa, että me tunnistetaan se, että tehdäänkö nyt oikeita asioita, onko siellä se oikea laatu paikallaan. Ja siis mä jotenkin itse ajattelen sitä niin, että meidän täytyy pitää tässä kohtaa myös meidän niin kuin kognitiivisista kyvyistä, meidän kehosta huolta. Että siitä tulee entistä tärkeämpää, miten me ollaan palauduttu ja miten me jaksetaan ja voidaan. Ja sitten varsinkin tuohon tekoälytyöskentelyyn, niin siihen myös liittyy tämmöinen tietty multitaskaaminen. Mä itse just huomasin, että kun mä tein jotain työtä silleen, että mulla oli kännykällä tekoälytyösti ja sitten mulla oli 2 kielimallia tietokoneella, missä agentit teki töitä. Ne teki kaikki eri työvaihetta. Ja mä tämähän on kauhean tehokasta, mutta muutama päivä, niin mulla oli semmoinen tunne korvien välissä, että mun aivot palaa. Että niin ei voi tehdä työtä. Et meidän täytyy oppia pitää aidosti oikeasti meidän kehosta huolta. Ja tätä me myös opimme koko ajan, totta kai, just hyvien esimerkkien, käytännön esimerkkien avulla. Hei, olet todennut myös, että ihmisyyttä pitäisi suojella kuin luontoa, ja tekoälyä ei saisi myöskään niin kuin humanisoida liikaa. Se ei ole kuitenkaan siis ihminen, vaikka se koko ajan kehittyy ja pelottavasti tulee ehkä niin kuin ihmisen kaltaiseksi enemmän ja enemmän. Niin vähän muutama sana vielä tästä itse rajanvedosta ja sen kriittisyydestä just nyt. No, mun mielestä se on kyllä nyt just kriittistä, että me opitaan tekemään se ero ihmisen ja koneen välille. Ja ainakin niin, että me aletaan kohtelemaan ihmistä niin kuin konetta ja konetta niin kuin ihmistä. Et pidetään se, vaikka tekoälystä tietyllä tavalla tulee meille ajattelukumppani, ja monelle se on, ja puhutaan tällaisesta kuin second brain, eli sä voit sun aivojen niin kuin tehokkuutta parantaa sen tekoälyn avulla.
mutta silti se on kone. Ja sä voit myös surkastuttaa omia aivoja, kiitos tämän Pone-avun. Sekin on riski. Myöskin se. Ja jotenkin mä uskon, että kyllä me opitaan hyödyntämään tekoälyä sillä tavalla, että meidän aivot tulee voimaan hyvin. Ja joku joskus sanoi, että se ihanteellinen yhtälöhän olisi, tai yhdistelmä olisi siis se, että tekoäly nimenomaan vapauttaa meidät tietynlaisesta niin kuin mekaanisesta aikaa vievästä työstä, mutta se ylijäämäaika, kun meille jää, niin sitä ei saisi niin kuin täyttää taas uudella mekaanisella lisätyöllä. Muuten ihmisen niin kuin resurssit näihin pehmeisiin taitoja tai näihin pehmeiden taitojen suuntaan, niin ihmisen resurssit eivät kuitenkaan kasva sitten. Kyllä. Ja sitten ehkä nyt se tekoäly mahdollistaa myös sen, että me pystytään enemmän niin kuin mahdollistamaan semmoisia laadukkaita ihmiskohtaamisia. Ja aikaisemmin organisaatiossa on paljon automatisoitu sellaista, mikä on helppo automatisoida, vaikka työsopimuksen allekirjoitus esimerkkinä, niin se saattaakin jatkossa olla hetki, milloin tullaan yhteen ja allekirjoitetaan se kulakärkikynällä ja juodaan kahvit ja kätellään halataan. Niin, se inhimillinen tekijä, jota AI ei voi mennä puolesta hoitaa. Kyllä. Ja nyt kun mietitään että prosesseja, että mitä se tekoäly tuo ja mihin sitä voidaan soveltaa, niin ehkä enemmän meidän pitäisi miettiä, että missä ihminen tuo arvon ja panostaa niihin hetkiin asiakaskokemuksessa, työntekijäkokemuksessa. Ihmisen supervoima tulevaisuudessa, mikä se on? Ihmisen supervoima tulevaisuudessa, se on aidosti se meidän rososuus, mikä liittyy siihen, että me ollaan ihmisiä, meidän kehollisuuteen, yhteyteen. Se on hyvin sanottu, koska niin tehokasta ja hyvää ja tuottelijasta kuin tekoäly onkin, niin ainakin itse näen sen, että sen ehkä suurin miinus tietyllä tapaa on se, että se on briljanttia geneerisyyttä kuitenkin. Kaikki näyttää ja tuntuu ja maistuu ja haisee aika samalta. Juuri näin. Siinä ei rososuutta. Kyllä. Ja siis nyt esimerkiksi työhaku on nyt mun mielestä hyvä esimerkki. Työhakemusten laatu on parantunut ihan huomattavasti. Mutta nyt se, että sä tuot sinne hakemukseen CV:seen jotain aitoa susta itsestä, jotain autenttista, jotain, mitä se tekoäly ei ole kirjoittanut, jotta sä erotut. Jotta se ei olisi hajutonta ja mautonta, ihan samannäköistä kaikilla muilla taas. Just näin. Mikä on sen just sun, mikä susta tekee sinut. Taru, viimeinen kysymys. Mitä mielestäsi meidän pitäisi oppia aiemmista suurista teknologisista murroksista ja harppauksista, jotta me ei tehtäisi samoja virheitä tai tultaisi sitten tässä tapauksessa liian niin kuin sokeasti riippuvaisiksi tekoälystä? No, laitettaisiin se ihmisyys heti sinne keskiöön ja lähdettäisiin keskittyyn siihen, mitä tekoäly mahdollistaa, uusia innovaatioita, uudenlaista kasvua. Ei lähdettäisi sillä helpolla tehokkuustiellä ja unohdettaisiin sitä ihmistä. Et todennäköisesti toiset sanoo, että tässä tulee sellainen ihmisyyden uusi aika 2-3 vuoden päästä, kun tämä tehokkuus on ensin otettu irti ja siitä seuranneet negatiiviset seuraukset. Mutta jos me nyt voitaisiin olla jo viisaampi ihmiskuntana, keskittyä ensin siihen, että jo alusta asti, että mitä positiivista ja hyvää tekoäly ihmiskunnalle tuo. Viisasti sanottu, kiitos. Pistää miettimään. Laittakaa Railers Play seurantaan näkemyksellisiä vieraita ja asiaa muun muassa energiamurroksesta, uudistuvasta teollisuudesta, kestävistä yhteiskunnista ja oppimisesta.